from on some fucking nigga with an attitude. Fokuksen akusti 18 tuumisia passoja ja niille 16 kiloa tehoa. No niin, kaksi kyllä. Siklosta päälle. No niin, nätisti peli. Joo. Niin taksia. Entä? Thank you.
It's my turn. Tosi hyvän kuulonen tämä kyllä. Joo, mutta näissä on hyvä äänenlaatu. On tosi. Pämppäri matala virinen. Ja tosi jännän kuulonen jotenkin tämä, kun tämä on erikoinen rakennelma. Joo, no se on vähän tuommoinen jännä takakonttipuoli. Niinku hyvin tehtykin, että en kyllä ihmettele, että se on. Joo, kyllä se ei tulhia tärise niin. Joo, siis tämä ei elä niinku yhtään oikeastaan. Juu. Siis tämä on ihan älyttömän hyvin kyllä tehty.